Tervetuloa Pekan keittiön pariin. Arvostelen tänään tällaisen Klaas Ulsenilta ostamani sitrus puristimen. Toimii tällä tavalla ja maksoi tosiaan Klaas Ulsenilla 19,90. Minulla on tässä nyt appelsiineja puolitettuna ja aloitamme mehun tekemisen. Se on ikävä, kun näissä on näitä siemeniä. Muistais kiva, kun näitä siemeniä ei ois, mut kai se on vähän niinku väärin tehdä sitä siemettömiä appelsiineja. Se on periaatteessa sama homma sitten, kun tekis kiveksemättömiä poikia tai munasarjattomia tyttöjä, että ei semmoista varmaan ole tehty. Tässä nyt huomaa, kun on jonkin verran tehty, niin tähän tulee näitä siemeniä kaikkea, mutta aika hyvin tää pelaa. Tähän saa korkeintaan 0,5 litraa laittaa, ruvetaan nyt olla siinä maksuttaa. Ja tänne tänne yksi vielä. Noin, meillä meni pussillinen appelsiine ja siihen, että me saatiin aikaan me saatiin tässä mä en osaa puhua samaa aikaa kuin mä nyt maistetaan. Maistuu ihan kalamassa öljylle, mutta vaan appelsiinille. Eli meidän meni pakettiin, ei kun varmaan monta kiloa appelsiinia, mutta se oli tämän verran appelsiinimehua. Ja voisitte ostaa kaupasta ihan Good Morgania, joka maksaa noin 2 euroa, jos se saa litran. Joten... Mutta tämän mehun litrahinnaksi tuli nyt siis 2,5 euroa appelsiinit ja 19 euroa tämä, eli se on semmonen 45 euroa litra tämä. Aika lämmintä ja huoneen lämpöstä, mutta tässä on 0,5 litraa. Koska se on vaan 0,5 litraa, niin litra maksaa sitten. 0,5 litraa saa 20 €, niin... Hyvä, mutta käykää hankkimassa tämmönen laite itse.